No se olisi morjesta vaan kaikille ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Nyt on vähän vähemmän tullut videoita. Tuossa tarkoitus jatkaa tallihommia. Mä oon aika vähän ollut tallilla nyt lähiaikoina. Ja tänään nyt olisi sitten, tänään ei rasitakaan markkia vaan. Olisi tarkoitus Ja ideana onkin, että toi pitäisi laittaa nyt leima kuntoon ja sitten todennäköisesti myyntiin. Ja siinä nyt on pientä laittaa leimalle. Se ei tällaisena ihan sinne kelpaa. No tällaisena sitä ei siis ihan leimalle viitti viiä. Siinä nyt on kuppipenkkiä, ne pitäisi vaihtaa vakioihin. Tietysti pitäisi olla päkillinen ratti. Ja se pitäisi laittaa ja korkeus ei kelpaa. Kelpaa ainakaan katsurin mielestä. Ja tuulilasissa on tarroja. Näitä ei vissiin saa olla. Ainakin poliisi viime syksynä olin parkissa, niin noita ei saa kuulemma olla. Saan siitä sakot sitten ja siinä oli tietysti vähän enemmänkin tarroja, mutta noitakaan ei saisi olla. Siinä sitten on myös vielä jotain pieniä hommia. No pieniä hommia. Pakovutkin vuotaa. Siinä ei katalysaattori tällä hetkellä paikallaan. Kytkin luistaa. Se nyt ei varsinaisesti leimaa varmaan estä se, että vedossa kytkin luistaa, mutta se pitäisi sitten myyntiä varten. Kukaan tuskin haluaa ostaa sellaista chaseria, missä luistaa kytkin silleen, ettei pysty vetoja ottamaan. Tai jos haluaa, niin se on sen silleenkin ostaa, mutta epäilen, niin se pitäisi tehdä pois alta siitä, kun kytkinsetti varmaan uusia. Joo, ei nyt muuta tuu mieleen. Korkeus, penkit, ratti, putkivuoto ja katti sinne ja tarrat pois, niin sillä pitäisi kaiken mukaan tulla leima kyllä tohon. Tänään ei siis kyllä kaikkia tehdä. Tänään olisi tarkoitus, että saisi ainakin ton penkit ja ratin vaihettua sitten korkeushommat, että nostaa alusta ja sitten varmaan noita tarroja voi irrotella tosta tuulilasista, että niitä ei ihan tonne auto alle nyt kokonaan, että ei rupea kattia nyt hitsailemaan tuossa lattialla tai vaihelaatikkoa vielä ainakaan irrottelemaan, että lähtee noista perusjutuista nyt liikenteeseen. Mä en ole siihen nyt tehnyt mitään syksyn jälkeen, se on jäänyt tollasenaan. Ja jos tätä nyt jostain syystä katsoo joku sellainen, joka ei tiedä, niin tää on ollut siis mulla nyt pari kesää, kesäautona käytännössä ja sitten höntsäautona siinä samalla. Eli tässä on ollut leima ja sitten muutamat ratapäivät käyty ajelemassa. Mutta nyt kun tässä on tämä markki mulla, mistä olisi tarkoitus tehdä se höntsäauto, niin sittenhän tälle ei ole enää käyttöä tuossa höntsäpuolella. Ja tossa nyt on ollutkin vähän semmonen mietintä, että kun eihän tossa oikein ole mitään järkeä pitää leimalla sitten. Ja koska mulla on niinku kesällä ei ole riittänyt aika, muutaman kerran on käynyt liikenteessä ajamassa tolla, niin ei siinä oikein ole sitten mitään järkeä, jos mä en aja sillä enää edes höntsää. Niin sit se on niinku, että pari kertaa kesässä tulee ajettua ja se on siinä. Sitä sitten leimailee sen takia ja säilyttelee, niin periaatteessa sen takia sitten on idea ollut, että sen voisi laittaa myyntiin ja vaihtaa johonkin sellaiseen. Hommata siihen tilalle vaikka joku kesäkäyttöauto, millä sitä ajelee niin kuin hän päivittäin liikenteessä, tai joku tommonen ratkaisu, vaikka semmonen käyttöauto, millä ajelee ympäri vuotisekin sitten, mutta semmonen vähän, että millä sitä kesälläkin tykkää ajaa. Niin kertyisi sitten vähän enemmän sitä ajoa ja olisi niin kuin enemmän hyötyä ja järkeä siinä autossa sitten, kun tuossa Chaserissa tällä hetkellä. Sellainen olisi idea. Katsotaan nyt myyntihommaa sitten, että miten se etenee tai laitanko mä se heti, mutta jos nyt tarkoitus on myyä, niin tarkoitus jos kevään aikaa olisi laittaa myyntiin. Katsoa sitten, että mitenkä porukkaa kiinnostaa. Kiinnostaako ollenkaan sitä. Ajelee itse muutaman kerran kesässä, jos ei kiinnosta. Mä nyt ajattelin silleen, että laittaisi siihen semmoisen jonkun järki. No, järkihinnasta ei voi puhua enää nykypäivänä noittenkaan autojen kohdalla, mutta silleen, että ei mitään 30 tonnia varmaan ole tarkoitus pyytää. Että silleen niin kuin suht järkihintaan tosiaan sit kun kaikki on kunnossa. Mutta joo, eipä sinne sen kummempia. Täytyisi varmaan aloitella noita hommiakin. Lähdetään katsoa, että miten lähtisi hommat etenee. Penkkeinähän täällä on siis ollut käytössä Recaron SPG ja täällä on sitten Briden kiskot JZX 100 Bolton kiskot ja näähän ei leimalle ole muutoskatastettu tähän autoon eikä tajassahan muutenkaan olla tässä. En mä tiedä saako edes muutoskatastettua, niin ne täytyisi ottaa pois. Tässä on tullut vaan tämmönen alusta sitä varten, ettei mene likaiseksi, kun likaisella vaatteella istuu. Mä oon aika perseestä kesällä, jos kadulla ajelee, niin tää on oikeesti aika ärsyttävä penkki siihen hommaa. Itelle varsinkaan, kun ei kunnolla taho edes mahu. Niin Ja sitten olisi tarkoitus, että mä nyt oon ihan varma, että käykö ne suoraan 90 noilla kiskoilla. Kun jossain nettisivuilla sanotaan, että nuo kävis 90-80 satkukoriin nuo samat kiskot, mutta jossain taas sitten, että ne on erilliset. Niin täytyy se katsoa sitten myöhemmin, että
mitenkä ne istuu siihen päikseen, mutta sen näkee sitten. Mut joo, siihen olisi tarkoitus sitten laittaa tosta, koska siihen tarkoitukseen ne on hommattu. Eipä se sitten sen kummempaa kuin tuosta 4 pulttia pois. Tässä nyt on tuo muovi tietysti eessä tässä yhdessä, mutta muutenhan se on vaan tuolta jostakin nämä 4 pulttia, niin sitten penkki pitäisi saada pois. Se lähtee tolleen irti tosta, niin saatan penkin pultin pois. Käsin pyörittämällä. Siitä niin. Noin, siinä nyt on sitten rekaran tuoli irrotettuna ja otin vakiopenkin myös tähän ja siinähän sitten täytyy tehdä nämä hommat, eli turvavyön paikka siirretään sitten tuosta rekarosta tähän vakiopenkkiin tuohon vakiopaikalle ja sitten olisi kiva saada tietysti nämä muovit ja kaikki tähän sitten alkuperäiset muovit paikalleen, niin se näyttää kivalta ja on sitten alkuperäisemmän näköinen, niin nekin tuosta löytyy kyllä. Ja otin myös limurin tohon noin, koska tää nyt on seisonut tuossa noin vuoden päivät, niin on vähän tuommoista pölyä ja roskaa tässä, niin imuroisin nopeasti puhtaaksi myös tosta ennen kuin laittaa sitä tonne autoon ja istuskelee siihen, niin on mukavempi sitten. On se kyllä paljon paremmin näköinen nyt. Siinä oli niin paljon pölyä ja likaa, että nyt se näyttää jopa penkiltäkin. Kiva ehkä istuakin siihen sitten. Noin, se tulee sieltä kivasti. Noin alkuperäisellä pultilla siihen paikalleen. Täytyy vaan vielä kiristää se siihen, että se pysyy siinä. No. Muovi vielä tähän päälle. Joo. No niin. Se alkaisi olla valmis heitettäväksi tuonne paikalle ja vähän pitää putsata vielä tuota muovia ja nuolla haluan tuosta nuo läntit pois, niin sitten on hyvä. No nyt näyttää paremmalta. No niin, nyt se penkki on sillä kohdillaan ja sain pultit jo paikalleen. Sitten tässä vaan kiristellään ja laitella muovit paikalleen, niin sit se olisi niinku siinä. Tuossa aina pieni tappeleminen saa aluksi tuohon kohdilleen, kun nuo kiskot on aina eri niin etäisyydellä, niin ne ei ihan osu tuohon reikiin yleensä aina suoraan, niin joutuu vähän aina vääntää sen kanssa. Mutta nyt sitten joo, kiristellään nuo ja laitellaan muovit paikalleen, niin se olisi niinku sitten tämä kuskin puoli valmis. No, nyt siinä se ensimmäinen kuskinpenkki tukevasti kiinni ja paikallaan ja se olisi muuta kuin sama toiselle puolelle. Mä en tosiaan sitä taida nyt kuvata, kun se on ihan täysin samanlainen homma. 4 pulttia auki ja turvavyöhommat ja 4 pulttia kiinni ja uusi penkki on paikallaan. Jos ei nyt siinä tule mitään vastoinkäymisiä, sen näkee sitten kohta.
että kun on mukavan näköiset tuolit. Pitäisi käydä pitkästä aikaa istumassa tossa. Ai että kun on hyvä oloinen sohva tässä nyt. Kun nää on ollut aina tämmöset, eikä semmoset rekara penkit mihin ei edes mahussa. Tää on kyllä hyvä. Tosta vähän kulumaa vielä säätää, niin... Ai että. Kylläpä on hyvän tuntunut sohva taas. Mä olisin voinut ajaa näillä vaikka höntsääkin, mutta harmi kun näissä ei pysy oikein paikallaan, niin ei tuo ajaminen sitten ole niin mukavaa, mutta... Täytyy kyllä vähintään kerran käydä ajattelevilla ennen kuin jos tämän myy, niin näillä sohvilla sitten on mukava ajella. Otan vielä ton turvavyön alakiinnityksen vakioksi ja tuon muovin siihen päälle. Siinä oli mulla semmonen silimukkaviritelmä, mihin saa noin 4-pistevyöt kiinni. En tiedä oliko se hirveän turvallinen ton normiturvavyön kanssa sitten, niin onpahan nyt se alkuperäinen pultti siinä, että ei sitten tuu mitään turvallisuuden kanssa ongelmia sitten jatkossa, jos se jollekin vaikka myy tuo auton, niin onpahan nekin sitten alkuperäiset. Mut joo, sittenhän se olisi, penkit on niin, taitaa olla ratin vuoro sitten seuraavaksi, niin laitetaan ratti paikalleen siihen. Joo, eli tää ratti pitäisi vaihtaa tuohon vakioon nyt sitten. Vakiotilalle, että leimaa kelpaa ja airbagin saa tohon. Tää oli mun kaverilla höntsäkäytössä aikoinaan ja mä ostin pari vuotta sen siltä sitten pois ja nyt se on ollut Chaserissa pari vuotta ja nyt se menee todennäköisesti vielä tuohon markkiin sitten. Lähdetään irrottelemaan. Otetaan tuotosta ensin töötin nappi pois. Olis mä vähillä naarmulla, jos selviäis tästä sitten. No. Ei tullut naarmuja. Sitten, olikohan tuo 19 näin. Olihan se. Se täytyisi vielä saada auki. No. Tätä on joutunut aina vaihtelemaan, niin onneksi ei ole niin jumissa nää ratin kiinnitykset. Sitten kunhan se lähtee vielä tuo keskiö tuosta rattiakselista. No. Vähän joutuu voimaa käyttää, mutta sieltähän se tulee. No. Saa sitten seuraavaksi nähdä, että jos tuohon markkiin meinaa laittaa, niin käykö tää keskiö siihen. Netin mukaan ei ainakaan käy itse täksi 90, mutta saa nyt nähdä. Saa nyt nähdä sitten. Voihan sitä siihen testata. Niin, nyt kun taas en muuten muista yhtä, että missä asennossa ne renkaat oli. Aina unohtuu tämä homma kahta. No perhana. No sen tosta videolta. Mä jatkan kohta. Joo, eli sehän oli suunnilleen niin kuin tässä asennossa. Niin se täytyy sitten myöhemmin katsoa kohdalleen, kun pääsee ajamaan tonne vähän tielle. Ja todennäköisesti tän joutuu käyttämään nelipyöräsuuntauksekin tää auto nyt sitten, että kun nyt siellä on vähän haritusta eessä ja jos tätä nostaa tätä alustaa, niin sehän muuttaa sitten pyörän kulmia. Tää nelipyöräsuuntauksessa sitten muutenkin vielä jossakin vaiheessa. Se ei nyt niin justiinsa oo ihan tarkalleen. Saadaan silleen kuitenkin järkevään kireyteen, että ei lähde heti irti. No. Pitäis olla. Avaimenten saa rattilukon pois. Nyt ne onkin aika hyvin ne renkaat tuolla silmämääräisesti suorassa. Just sopivaan kohtaan osuu tuo ratti onneksi. No. Tässä on ruuvit vielä kohdalle. Menihän se. Sekin taas lähtee kierteleen. Jep. Kiristää vielä. Noin, nyt meillä on siinä vakiorattikin ja ilmeisesti aika suoraan se meni. Niin, tossa on muuten tämmönenkin. Pitäis varmaan toi apsin releekin laittaa tonne takas paikalleen. Niin helpottaa varmaan takatsasushommaa jonkin verran.
No, se lähtee siitä. Noin. Se on vähän jäykkä. Noin, nyt sekin on paikallaan. Tuo tuohon takaisin ja... Näin. Näistähän tuli niistä tarroista se tosiaan sitä sanomista, niin täytyy varmaan koittaa repiä pois. Saa nähdä miten lähtee tämäkin tästä. Täältä mä saan tän lähtemään niinku alkuun nyt. Niin. Joo. Perhana on sellainen. Oudon näköinen, kun sitä nyt ei oo tossa. Se on ollut siinä kuitenkin jo pari vuotta ja se kävi kyllä niinku nenäpäähän tähän autoon, mutta nyt se on poistettu. Tässä on vielä nuo täytyy ottaa talteen tuosta vielä. Noin, nyt on todella laittamat tarrat hävitetty tuulilasista, niin kelpaa sitten katsastuksessa kivasti. No niin, jos kaikki muut tämän päivän tavoitteet saatu paitsi alustan nosto. Saa nähdä kauan siinä sitten menee, että miten on jumissa. Ei ne pitäisi olla jumissa kyllä pahasti, ainakaan viimeksi ollut. Saa nyt nähdä, että kuinka kätevästi ne siltä liikkuu. Vähän työlästä tää auton tunkkaaminen muutenkin, kun ei oikein pysty helmoista nostamaan. Ja tila on vähän puutteellinen, koska takana on tämän verran tilaa. Ja eessäkään ei ihan hirveästi tilaa on, niin saa nähdä sitten, miten mä saan sen tunkkailtua. Mutta täytyy lähteä sitä sitten seuraavaksi suunnittelemaan. Joo, koitin tuossa autoa ajaa lankkujen päälle sitä varten, että saa tunki alle, mutta pakitin auton tuohon pihalle ja se sammui siihen. Ilmeisesti polttoaine loppu, niin en sitten saa sitä tähän sisälle enää. Täytyy varmaan lähteä hakemaan 98 sitten tähän väliin, että sen saa takas tuohon sisälle. No niin, nyt on käyty vähän patonkia hakemassa Lidlistä ja ne on saatu alta pois syötyä ja kanisteri vähän 98. Ja oikeastaan ne on jo autossa ja auto on saatu sisälle. On myös tunkattu ilmaa ja siinä olikin bensa loppu joo, että bensalla se saan tohon sisälle ja sitten olisi tarkoitus vannetta ottaa pois ja lähteä niitä tolppia säätämään. Tää olisi varmaan hylsyn tohon kanssa, että se aukeaa se mutteri. Näitä vittu nähän pyssyllä ampuu auki, kun menee varmaan kuuta ja osaan tämmönen mutteri, jos lähtee pulttipyssyn kanssa pelleille. Hiekkaa jonkun verran, mutta ei muuten näyttäisi ihan mahdottoman pahalta. Täytyy putsailla ja lähteä kokeilemaan, miten se aukeaa. Aika kivasti ainakin lähti lukkorengas ja katsotaan miten se lähtee pyörimään sitä. Näin. Eikä se kun pyörittelee sitten vaan. Mulla on onneksi lapulla ylhäällä, että minkä korkuiseksi tää pitää leimalle laittaa. Kun mä viime leimalta otin ylös, niin on helppo katsoa sitten. Helppo katsoa sitten lapusta suoraan mitat, niin ei tarvi arvotella, että minkä korkuinen sit pitäisi tehdä.
aika hyvin arvailemalla meni. Tai aika hyvälle kohdalle jää tolleen ihan summassa laitettua, niin siinä on nyt 85 milliä kierrettä näkyvissä, eli 8,5 senttiä. Sen verran se pitää ollakin tässä. Sitten vielä kunhan saa sitten kiinni. No aikahan se. Oho. Morenee tuo lukkorengas kivasti. Eihän tää on vääntynyt yhtään tää. Toivottavasti ei. On se varmaan vähän vääntynyt tää. On työkalu. Täytyy varmaan ostaa uudet PC- ja säätötyökalut. Nää nylppääntyy, niin sitten aina lukkorengaskin lähtee ottaa osumaan. Tää oli jos on suht helppo tää puoli onneksi. Ainakin, ja vielä tarkistetaan kerran mitat, niin se on ihan oikein. Niin. Noin, nyt on siinä vanne takaisin paikallaan ja tänne seuraavaksi. Täälläkin jonkun verran hiekkaa on näköjään kertynyt tänne, että räkkiksellä tuohon lukkorenkaan juureen, niin sit lähtee kaikki hiekat sitten eteenpäin. Joo. Sekin lähtee aukeamaan ja ei muuta kuin pyörittää. Noin, 85 kohdalla just eikä melkein. Aika hyvä tuuri tolleen silmämääräisesti tällä kertaa. Molemmin puoli itse asiassa. No niin, nyt tosta etupääty saatu nostettua, niin sitten seuraavaksi tonne taakse mennään. Eli mä oon ajelinkin se jo lankkujen päälle ja pois tuo puupalikka tuolla alla. Täältä se on paljon alempana. Tossa kun ton verran kierrettä enää, se pitäisi saada täältä vielä korkeammalle kuin 80 milliä, niin tätä joutuukin sitten pyörittelemään jonkun aikaa. Vielä olisi matkaa. Se tuli aika nopeasti onneksi tehtyä. Mä muistelin, että viimeksi oli paljon hankalampi homma noin paljon. Joko se lähti jostain sitten nyt vaan helpommin kuin viimeksi, tai sitten käsissä on lihakset jostain sitten kasvanut. Mä epäilen kyllä, että käsissä olisi lihakset kasvanut mihinkään. Että ehkä se vaan johtuu siitä, kun sillä on ajettu nyt hirveästi sen jälkeen, kun sitä on viimeksi säädetty. Että ehkä se vaan oli sen takia löysellään. Mutta paremmin näin. Lähti helposti. Sitten se ei ole vielä enää kuin tuo toinen takakulma, niin sitten olisi valmista. Täytyy varmaan leimalle jotkut toiset renkaat laitella. Näillä ei välttämättä mene läpi. No joo, on mulla tohon toiset leimavanteetkin kokonaan, mutta näillä on vissiin vähän sudittu, kun on lähtenyt tolleen palasia irtomaan. No niin, nyt mä saan nostettua ton toisen puolenkin tuolta takaa. Nyt on koko auto alusta nostettu ja se oli ihan yhtä helppo kuin tää toinenkin puoli takaa. Yllättävän helposti. Lähti paremmin kuin viime kerralla mun muistaakseni, että silloin oli vähän tiukempi tolppa, mutta harvemmin voi sanoa, että on autoasioissa positiivisesti yllättynyt siitä, että kuin helppo oli loppujen lopuksi se homma sitten. Että yleensä menee toisinpäin, että se on paljon vaikeampi. Ja hyvä, että saan nyt jonkin verran tätä Chaserin leimausprojektiakin eteenpäin sitten tässä. Niin aina vähän järkyttää tää ensinnäkemä tästä, kun sen taas nostaa tuon alustan tuohon leimakorkeuteen. Niin hyi saakeli. Ei kyllä ole mistään kotoisin. Aika 4x4 kategorian laitteisto on nyt kyseessä. Oi, melkein menee nyrki. Joo. No, se nyt on mikä se on, koska leimalla täytyy nostaa.
Seuraavaksi sitten täytyisi sitä putkistoa varmaan ja kytkintä ruveta kahtelee, että mistä sinne uuden hommaa ja milloin vaihtelee. Mutta niitä ei nyt tehdä tässä videossa. Mulla rupeaa loppumaan aika kesken, kun pitäisi lähteä reissuun toiselle puolelle Suomeen huomenna. Ja täytyy suunnitella sitä ja valmistella huomista varten, niin täytyy lähteä nyt tallilta pikkuhiljaa kotiin päin. Ja täytyy katsoa sitten, että tuleeko seuraavaksi tosta Chaserista sitten noista muista hommista vielä video. Mut joo, kiitos paljon sulle, jos jaksoit katsoa videon tänne asti. Ja en tiedä yhtään minkälainen video tästä tuli tai tulee, mutta onneksi tuolla on nuo tykkäys ja kommentti ja muut hommelit tuolla alapuolella, niin pistä ihmeessä mielipiteessä sinne johonkin. Ja laita ihmeessä kanavasta seurantaa, jos tämmöisiä autorassausvideoita kiinnostaa katsella jatkossa. Ja ajovideoitakin sitten joskus aikanaan, kun kelit sallii ja vehkeet on nipussa, niin niitäkin sitten olisi tarkoitus tehdä. Seuraavaksi nyt olisi sitten varmaan tulossa taas Markin parissa Markin rassailua, kun niin alkaa tuo kevät tossa. Kattelin kalenteria, rupeaa aika tiukkaa tekemään ja siellä rupeaa olemaan aika keväinen tunnelmaa tuolla ulkonakin. Ja kalenterista loppuu aika kesken, niin täytyy sitä ruveta tekemään nyt sitten urakalla. Niin sitä varmaan tulee sitten seuraavaan videoon. Niin. Mutta eipä mulla tällä kertaa muuta, että palataan toivottavasti sitten ensi videon parissa taas. Ja se olisi niinku morjesta. Hei hei.